Pork. 100% omaleimainen. Otamme laadun vakavasti. Mottomme onkin, että tarpeeksi hyvää saa vain tekemällä parasta. Käyttämämme raaka-aine on 100% kotimaista, laadukasta ja kaikin puolin moitteetonta. Raaka-aine tulee tehtaallemme Lihatukku Harri Tammiselta, jonka osaavan ja ammattitaitoisen henkilökunnan käsissä muotoutuu juuri oikea määrä kokoa, näköä ja makua. Tuotantoprosessimme alkaa lihan saapuessa vastaanottotiloihin. Tarvittaessa raaka-aine on varastoitavissa välivarastoon, mikäli se ei suoraan mene prosessoitavaksi. Vastaanottotilasta lihat siirtyvät käsittelytilaan, missä itse tuotantoprosessi saa alkunsa lihojen maustamisella ja suolaamisella. Lihoja pidetään omassa suolaantumishuoneessa viikosta 2 raaka-aineesta riippuen. Suolaantumisajan jälkeen lihat nostetaan roikkumaan erityisiin kuivausvaunuihin odottamaan kypsytyshuoneisiin vientiä. Ennen prosessihuoneisiin siirtymistä lihavaunut punnitaan käytävään integroidussa lattiavaassa ja tuotantoerä kirjataan valvontajärjestelmään. Kypsytysprosessin jälkeen tuoteerä punnitaan uudestaan tuoteturvallisuuden varmistamiseksi. Jokaisessa huoneessa on itsenäinen prosessiohjaus, joka muuttaa olosuhteet kulloisenkin kypsytysohjelman mukaan automaattisesti. Prosessissa hallitaan ilmavirtaa, kosteutta ja lämpötilaa, ja prosessi on aina tuotekohtainen. Huoneiden olosuhteita seurataan ja tarvittaessa säädetään erillisten valvontamonitorien avulla. Pakkausosastossa tuotteet siivutetaan ja pakataan kuluttajapakkauksiin. Automaattisiivuttaja ja ratapakkauskone huolehtivat siitä, että pakkauksista tulee tyylikäs kokonaisuus vähittäismarkkinoille. Tuotetta tulee olemaan pakkauksissa noin 80 grammaa ja suojakaasun ansiosta tuotteet säilyvät tuoreena vähintään 3 kuukautta. Pakkauslinjastossa on mahdollista tehdä myös HoReCa-sektorille tyypilliset suuremmat pakkaukset. Etiketöinti- ja vaakahinnoittelijan jälkeen valmiit myyntierät ja kuljetuspakkaukset siirtyvät valmistuotevarastoon ja edelleen lähettämön kautta kohti kohdemarkkinoita.